Tervetuloa Kadonneen Flow-tilan jäljille podcastiin. Tarkoitus on syventyä optimaalisen suorituskyvyn saloihin ja teemoihin. Olen Mikko Malkamäki, valmentaja, perheenisä ja ex-ammattijääkiekkoilija. Tulevissa jaksoissa tulen jakaa tietoa, tarinoita ja työkaluja, jotka auttaa urheilijoita saavuttaa flow-tilan helpommin, useammin ja syvemmin. Lähde siis yhteiselle matkalle muuttumaan flow-tila koneeksi. Ja 3. jaksoon, hyvät kuulijat. Muista muuten ottaa seurantaan tämä podcasti, niin saat aina ilmoituksen siitä, kun uusi jakso on julki. Ei sitten jaaritella, vaan mennään suoraan 2 seuraavaan flow-triggeriin. Ja jos aloitat kuuntelemisen tästä jaksosta, niin suosittelen menemään ainakin 1 jakson takaperin, jossa kerrotaan pikkusen syvemmin, että mitä tarkoittaa flow-triggeri. Toki kertaus on opintojen äiti, niin hyvä käydä nopeasti, että flow-triggeri on olosuhde tai elementti, joka ohjaa sua kohti flow-tilaa. Kun se triggeri on läsnä, niin se ikään kuin tökkii sua kohti syvempää keskittymistä sitä asiaa kohtaan, mitä sä oot päättänyt tehdä. Ja tämän podcastin kontekstissa se tekeminen on aina urheilusuoritus. Mutta olkaa hyvä. Tässä triggeri numero 3. Intohimo kautta tarkoitus. Se tehtävä siis, mitä sä lähdet suorittamaan, niin flown synnyn kannalta. Siihen edesauttaa merkittävästi se, että sulla on joku intohimo tai tarkoitus sitä tekemistä kohtaan, mitä sä meinaat tehdä. Et jos me aloitetaan pilkkoon tätä vaikka pienemmästä tarkoituksen hivusesta vähän suurempaan kokonaisuuteen, niin otetaanpa vaikka tämmöinen ihan arkinen treeni, mitä sä lähdet tekemään, että se on joku alkulämmittelykierto tai syöttely. Semmoinen treeni nyt kuitenkin, mitä tehdään joku 1000 kappaletta kauden aikana. Et jos se ajatus sitä kohtaan, kun sä lähdet tekemään sitä treeniä, on, että miksi taas tämä tai miksi tämä on pakko tehdä. Että onko tällä nyt mitään merkitystä, että suoritanpa tämän nyt vaan tästä pois alta, että pääsen tekemään jotain kivempaa. Niin todennäköisesti siinä vaiheessa sun ajatukset on jossain muualla kuin siinä hetkessä. Ja ne ajatukset on silloin tulevaisuudessa ja odottaa jotakin muuta. Ei nauti siitä tekemisestä. Niin silloin sä et ole täysin keskittynyt just siihen, mitä sä teet. Ja aikaisemmissa jatkossa ollaan puhuttu siitä, että se flow-tila syntyy, kun sä oot keskittynyt just siihen, mitä sä tällä hetkellä teet. Niin jos se harjoitus tai se treeni, alkulämpökierto on jotakin pakonomaista, mikä vaan täytyy tai pakko tehdä pois alta, niin silloin tämä triggeri ei ole käytössä, koska silloin sillä treenillä ei ole niinkään suurta tarkoitusta. Mutta sen sijaan, jos suhtautuukin siihen alkukiertoon sillä tapaa, että nyt tällä on joku tarkoitus ja se on tosi tärkeää, mitä mä lähden tekemään, niin se ohjaa sua keskittymään ja antamaan enemmän itsestäsi jo sille lämmittelylle. Ja toki sitten se, että jos vaan ei ole vaikka ymmärrystä siitä, että mitä merkitystä tällä on, tai ei vaan yksinkertaisesti tiedä, mikä merkitys tällä harjoitteella on, niin silloin, jotta sä otat vastuun sun omasta flow-tilasta, niin sun tehtävä on ottaa selvää ja muokata sitä sun omaa suhtautumista niin, että sille tehtävälle syntyy joku syvempi tarkoitus. Ja tämä on sitä vastuunottamista omasta flow-tilasta, ja sä pystyt siihen. Mitä intohimoisemmin sä pystyt tekemään pienempiäkin asioita, mitä siihen urheilijan elämään kuuluu, niin sen enemmän sulla on mahdollista päästä siihen flow-tilaan, niihin mikroflowhun ja sitä kautta myös makroflowhun. Eli näihin mun pikku flow-maistiaisiin, mistä mä tykkään puhua, niin nämä pienet flow-maistiaiset luo sen pohjan sille suuremmalle kokemukselle. Mutta sitten kun puhutaan vielä isommasta kaavasta, puhutaan sitä kokonaiskuvasta ja intohimosta ja tarkoituksesta ylipäätänsä kaikkeen, mitä sä teet, niin sitten herääkin vähän suurempia kysymyksiä. Esimerkiksi tämmöisiä, että miksi mä urheilen? Miksi mä teen tätä, mitä mä teen joka päivä? Mitä tää antaa mulle, että mä jaksan päivästä toiseen? Mitä annettavaa mulla on tälle lajille?
Mikä on mun rooli tämän koko lajin kokonaisuudessa? Mikä tarkoitus tällä urheilulla on mun lähimmäiselleni? Tai intohimoon liittyvä kysymys, että mitä mä rakastan tässä tekemisessä kaikkein eniten? Mikä tässä on se jutun juuri? Mistä mä en ikimaailmassa haluaisi luopua? Ja jos nämä asiat ei ole pohdittuna, niin silloin jää se tosi iso henkinen voimavara käyttämättä. Ja urheiluhan on täynnä esimerkkejä, varsinkin näitä Amerikan malleja ja elokuvamalleja, mutta miksei nämä nyt ihan kosketa meitä jokaistakin ja varmasti lähempääkin löytyy, että otetaan vaikka tämmöinen esimerkki, että jostain slummista, jostain äärimmäisestä köyhyydestä tulee joku lapsi ja se elää siellä ihan selviytymismoodissa ja sitten silloin ainoa ulospääsy parempaan elämään on se, että se menestyy urheilussa. Ja niin, että kun silloin tämä lahjakkuus, niin sen on oikeasti mahdollista luoda parempi elämä sen koko perheelle. Niin nyt jos meillä on tämmöinen ihminen ja sitten meillä on semmoinen ihminen, joka vaan tykkää vähän harrastaa, kun on tottunut tähän, että tämä on ihan kiva olla joukkueen mukana ja tämä on ihan mukavaa pelailla. Niin miettikää kumpi näistä ihmisistä jaksaa tehdä se punttitreeni vähän pidempään, vähän laadukkaammin, tehdä sen ekstra liikkeen loppuun. Kumpi jaksaa siirtää ammattiurheiluun kuuluvia niin kuin epämukavia tunteita ja epämukavia asioita paljon paremmin, niin eikö tämä, joka on luonut sen tarkoituksen itsellensä niin, että esimerkiksi, että vitsi, että mun lasten ei tarvitse ikinä nähdä enää nälkää, niin nyt mä aion menestyä tässä urheilussa. Vai se, joka ajattelee, että no tää nyt on ihan mukavaa ja mä teen tätä sen tähden, kun oon aina tätä tehnyt ja niin mä oon tätä tottunut tekemään, niin mikäpäs tässä nyt sitten ollessa. Niin okei, en mä vastaa tähän kysymykseen teidän puolesta, mutta kun sitä pohtii, niin kyllä mä oon ainakin itse kuulunut tuohon jälkimmäiseen kategoriaan. Ja peliuran jälkeen, kun sitä asiaa miettii, niin kyllä se nyt tajuaa, että kun olisi pysähtynyt pohtimaan niitä asioita, että mikä tässä urheilussa niin kuin oikeasti toimii, eikä vaan katsoa kaikkea sitä negatiivista, niin aika varmasti sieltä olisi löytynyt tosi paljon hyviä asioita, mistä pystyy ammentamaan ja saamaan sitä voimaa. Ja mä muistankin tosi hyvin, kun mä olin ollut vuoden verran loukkaantuneena, enkä ollut päässyt koko kaudella pelaamaan, niin se vuoden pelaamattomuus aiheutti sen, että seuraava kerran kun pääsi jäälle, niin se oli aivan älyttömän siistiä, että sai olla edes mukana siellä jäällä. Ja mä muistan, kun niin Lukon paidassa mä istuin 2 CHL-peliäkin ihan vaan penkillä, vaikka en päässyt pelaamaankaan. Niin se olo oli se, että vitsi mä oon enemmän läsnä kuin mä oon ollut vuosia ja mä oon innostunut siitä, että mä sain olla mukana tällä reissulla. Niin se oli aivan eri perspektiivi, millä mä näin sen asian vuoden jälkeen. Ja tietty on tosi ikävää, että niin vasta tämmöiset vastoinkäymiset yleensä meitä herättää, kuinka tärkeitä kaikki jutut on, mutta ei se välttämättä tarvi olla niin. Mä haluan rohkaista, että jos vaikka tuntuu, että on oma intohimo vähän laskenut tai on lannistunut, niin se kannattaa lähteä etsiin sitä tarkoitusta ja pohtiin, että miksi mä teen näitä asioita. Ja vaihtaa se pintapuolinen kokemus siihen syvempään ja syvällisempään ja sitä myöten myös nautinnollisempaan kokemukseen. Että ennen kuin tapahtuu jotain sitten semmoista, mikä oikeasti pakottaa ihmisen pysähtymään, niin säästyy aika paljolta aikaa. Varsinkin te nuoret, jotka siirrytte vasta ammattiurheilumaailmaan, niin se, että urheilu on ollut kivaa ja hauskaa tähän asti, niin se ei enää riitä intohimoksi eikä tarkoitukseksi, koska se ammattimaailma muuttuu niin paljon rajummaksi, kun siihen alkaa liittymään näitä niin kuin ikäviä asioita ja raskaita asioita, kuten vaikka niin kuin paineita ja odotuksia ja alkaa raha vaihtaa omistajaa ja voi alkaa tienaamaan, niin sitten pitääkin saada yhtäkkiä tulosta aikaa. Ja sitten kun on näitä kaikkia muidenkin mielipiteitä ja niitä pitäisi sietää ja niiden kanssa pärjätä ja niin kaikki epäonnistumiset, mitä tahansa, niin
pelipaikasta joutuu taistelemaan. Ja sitten kyllä se on myös fyysistä rääkkiä, että miten sitä väsymystä ja kaikkea jaksaa. Niin se, että pelailu pelkästään on ollut kivaa ja hauskaa, niin pitää myös oppia suhtautumaan näihin epämukaviin asioihin eri tavalla. Ja mitä kovempi se intohimo on ja kovempi se halu on, niin sitä voi tosiaan oppia ja ne asiat voi kääntää voimavaraksi. Kaikki ne epämiellyttävimmätkään asiat, niin niistä voi löytää jotain, minkä avulla pystyy kasvaa vielä paremmaksi ja vahvemmaksi. Eli siis tekemisessä on oltava tarkoitusta, ja mitä syvempi se on, niin sen enemmän sä tulet siihen keskittymään. Ja mitä enemmän sä jaksat ja pystyt siihen keskittymään, niin sen enemmän sä oot todennäköisesti flow-tilassa, ja sen enemmän sä todennäköisesti tulet onnistumaan. Sitten mennään triggeriin numero 4. Ja tätä mä kutsun uutuuden viehätys. Ja tämän triggerin läsnäolo on suhteellisen helppo ymmärtää, ja se on aika helposti myös siirrettävissä siihen tekemiseen. Eli meissä ihmisessä on sisäänrakennettuna jotakin sellaista, että uusi kiinnostaa ja uusi herättää meidän huomion. Niin tästä on hyvä ottaa esimerkkinä tämmöinen, mä tykkään käyttää tätä, että niin ulkomaille matkusta. Et kuvittelet, että sä lähdet lentokoneella Suomesta ja muutaman tunnin päästä sä laskeudut ulkomaille. Niin se on monesti sekin, että heti kun sä astut ulos siitä lentokoneesta, niin siinä on jo uusi semmoinen haju vastassa, minkä sä huomaat. Että oho, tää on tää ulkomaan tuoksu, täältähän tässä haisee ja tuoksuu. No niin. Ja sitten se, että se uusi haju jo ohjaa sua tähän hetkeen ja tähän nyt hetkeen. Ja että mitä tässä nyt oikein tapahtuu, että täällä me ollaan. Niin kontrastina se, että milloin viimeksi sä oot Suomessa edes haistanut mitään, on ihan hyvä kysymys. Miksi on joskus joku kevät tuoksuu ja joku sade tuoksuu ihan hyvälle. Mutta sekin on semmoinen, että no joo, se nyt on tämä sama kevät, mikä tulee joka vuosi. Ja sitten tässä ulkomailla, kun sä jatkat sitä, että sä lähdet etsiä hotellia, sä lähdet tutkimaan paikkoja, niin kaikki on uutta. Kaikki kadut ja kaikki ravintolat ja kaikki ihmiset ja jokainen tie on uutta. Niin se on niin uutuutta se informaatio meidän aivoille. Niin me kadotetaan ne kaikki meidän tutut ja turvalliset tiet ja strategiat ja tutut ja turvalliset ajatukset, vaikka meidän aikuiset on niin turvallisia olekaan, mutta kaikki se, me kadotetaan niin kuin meidän itsemme sinne. Ja sehän oli se flow-tilan kokemuksen yksi havainto, että me kadotetaan itsemme. Ja sitä ollaan siellä ulkomailla sillä puolivahingossa niin kuin keskittynyt siihen, että mitä mä nyt näen, mitä mä nyt täällä koen, ja kaikki muu katoaa. No nyt herääkin sitten kysymys, että miten tämän voi siirtää urheilukontekstiin. Niin muistelepa vaikka sitä, kun pelasit ensimmäisen ottelun sillä sarjatasolla, millä sä pelaat nyt. Se, että sä olit noussut alemmalta sarjatasolta tähän ylemmälle, niin siinä oli varmaan semmoinen uutuuden viehätys läsnä. Niin sä olit siellä pelitapahtumassa ja vaan aistit sitä tunnelmaa ja saattoi olla vaikka katsojia ekaa kertaa läsnä oikein vaikka paljonkin. Niin sun huomio niissä katsojissa, että vau, täällä on näin paljon porukkaa ja nämä kaikki katsoo mua. Onpa kirkkaat nämä Helsingin valot, kun täällä ollaan ekaa kertaa. Niin vähän ajan päästä, kun niitä pelejä onkin takana 100, niin ei ne enää vaikuta. Ne on niin normaalia jo sulle, että se on ihan sama paljon siellä on ihmisiä ja kuinka kirkkaat ne valot on. Ja se johtuu pitkälti siitä, että meidän ihmisbiologiaan on rakennettu myös sellainen ominaisuus, että me totutaan asioihin, mitä me toistetaan. Ja sillä tavalla meidän mieli säästää energiaa, kun se tekee asioista automaatiota. Ja se positiivinen puoli, minkä se tuottaa, on se, että me voidaan kehittyä ja keskittyä tuottavampiin asioihin. Et ekassa pelissä, kun sä oot katsellut vaan katsomoon ja saanut niitä ajatuksia, että onpa siistiä, kun täällä on nämä valot ja täällä on nämä ihmiset, niin sehän ei sinänsä välttämättä auta sua pelaan sen paremmin tai keskittyyn oikeisiin asioihin. Mutta sen jälkeen, kun ne kaikki on automaatiota, niin sä voit keskittyä niin sanotusti korkeampiin ajatuksiin, mitkä auttaa sua oikeasti vielä enemmän menestymään. Kuten, että miten sä teet maaliin ja mihin asioihin sun tänään pitää keskittyä, että sä onnistut. Mutta negatiivinen puoli sitten taas tällä uutuuden viehätyksellä on se, ja jos emme olla tosi hereillä tämän asian kanssa ja tehdä töitä sen asian eteen, niin asioista tulee tosi puuduttavia ja itseään toistavia. Ja silloin, jos meidän mieli on tämmöisessä moodissa, että huomaa, että en mä oikein
mä en oikein jaksa innostua tästä ja ei taas on tää sama paikka, taas on tää sama bussi ja samat naamat ja sama pelipaikka taas. Että tästä nyt puuttuu jotakin. Niin silloin on hyvä se tunnistaa se tilanne ja voi alkaa pohtimaan, että mitä uutta tästä tilanteesta voi löytää. Koska kyllä jokaisessa tilanteessa ja jokaisessa päivässä on jotain uutta, jos meidän mieli vaan on suunnattu siihen ja ohjelmoitu niin, että me voidaan oppia jotain tänään. Ja no miten se voi linkittyä vaikka, että tälläkin päivällä on joku tarkoitus, niin voi etsiä niitä, että mikä tarkoitus tällä, miten mä pystyn tästä kehittymään. Ja yksi asia, miten voi löytää uutta, on rutiinin rikkominen. Niin se antaa kokemuksen, että okei, se vähän herättää, että no joo, nyt mun täytyy vähän rikkoa tuota rutiinia ja ottaa tässä asiassa pieni riski. Niin sekin antaa pienen kokemuksen, että okei, nyt tapahtuu jotain uutta. Ja kun me tiedetään, että se on flow-triggeri, niin se ohjaa meitä keskittymään tähän hetkeen enemmän. Ja toki siis tähän nivoutuu kaikki triggerit aina yhteen ja hyvä ottaa nyt puheeksi tuo äskeinen, mistä puhuin tuo intohimo ja tarkoituskin. Niin kun on semmoinen intohimoinen tekijä ja sulla on se intohimo sitä kaikkea sun tekemistä kohtaan, niin se jotenkin automaattisesti tuottaa sen, että joka päivästä löytyy uutta ja innostavaa. Sekin voi itse asiassa olla uutta ja innostavaa, että lähtee tutkimaan sitä, että mikä mun intohimo ja tarkoitus on. Niin se antaa jo meille semmoisen kaavan meidän päähän, että okei, mä teen jotain uutta. Ja se voi ohjata sua keskittymään ja olemaan enemmän tässä hetkessä ja saamaan sitä kautta mielessä oikeita asioita liikkeelle. Mulla tulee tekaa mieleen, mä oon aina puhunut näistä triggereistä aika positiiviseen sävyyn tässä aikaisemmin, niin tästä uutuuden viehätyksestä mulla tulee niin aika rajunakin varjopuolena. Semmoinen, että jos triggeri on uutuuden viehätys, niin kun me ollaan urheilukontekstin kanssa tekemisissä ja me halutaan huippusuoritusta saada aikaan, niin monesti me saatetaan sillä vahingossakin laukasta tätä uutuuden viehätystriggeriä semmoisilla tavoilla, mitkä ei auta meidän pelaamista, vaan saattaa jopa niin kuin vaikuttaa negatiivisesti siihen. Niin se, mikä mulle tuli ekana mieleen tässä, on totta kai mihin itsekin sorru jonkin verran, en ihan mahdottomasti kuin en ole kaikessa somessa, mutta se, että somea räpläämällähän se uutuuden triggeri on aika vahvasti siellä läsnä. Että aina kun sä vähänkin siirrät sormea, niin sen takaa löytyy jotain uutta ja ehkä jopa mielenkiintoista. Niin sieltä saa tosi helposti niin kuin tyydytettyä tätä uutuuden kokemisen tarvetta, mikä meillä ihmisillä on. Ja nyt kun se tulee tosi helposti, ja siihen liittyy vahvasti tämmöinen hormoni ja välittäjäaine, mikä meillä on kuin dopamiini. Ja se dopamiini on tämmöinen luontainen hormoni, joka saa aikaan meissä iloa ja motivaatiota ja sen palkinnon tunteen. Ja se koko somemaailma, Facebook, Instagram, TikTok, niin sehän on luotu tälle, että me etsitään jotain ja sitten me löydetään joku, mistä me tykätään, niin se antaa meille sen palkinnon tunteen. Se alkaa palkinnon tunteen siitä, että me tehtiin jotain, me löydettiin jotain mukavaa. Niin okei, hauska ajatus sinänsä, mutta se ongelma, mikä siinä piilee, on nyt se, että me ei tehty mitään töitä sen eteen, että me saatiin se dopamiiniryöppy. Se on tehty niin helpoksi ja koukuttavaksi, että ihan minimaalisella vaivalla sä saat sen dopamiinin ruiskeen sieltä itsellesi, ja se tuntuu hyvälle. Ja tämän päivän niin tämmöisen tosi ison haasteen urheilijoille ja miksei muillekin ihmisille tuo niin tämä kännykkäriippuvuus ja sen tuoma tämä negatiivinen dopamiiniluuppi. Ja tästä negatiivisesta dopamiiniluupista löydät ihan varmasti, kun lähdet googlettelemaan ja etsimään jostakin vastauksia, niin en halua sitä niin kuin sen syvemmin käydä läpitte. Muuta kuin, että niin kuin normaalisti sen dopamiinin pitäisi nousta hitaasti ja tasaisesti, kuten urheilun aikana, että se kuitenkin se suoritus ja se ponnisteluvaihe kestää jonkun aikaa, ja sitten sä saat siitä palkinnon.
niin jos sun aivot oppii siihen, että sun ei juurikaan tarvitse tehdä mitään saadakseen sen palkinnon, niin siinä vaiheessa, kun pitäisi vähän kestää ponnisteluja ja epämukavia asioita ja pitäisi pikkusen taistella sen eteen, niin se taistelutahto saattaa loppua aika äkkiä, kun sun aivot on tottunut siihen, että se dopamiini pitäisi tulla nopeampaa sieltä. Niin tämä on ihan todellinen ilmiö. Mutta tuonkin korjaamista, jos tuntuu siltä, että se puhuttelee itselle, niin sitä voi lähteä kokeilemaan muutamalla asialla. Et lisää vaan näitä hitaampia dopamiinin lähteitä ja poistaa niitä nopeita. Eli sä voit rajoittaa sitä somen käyttöä. Sä voit tehdä vaikka, että pelipäivinä sinne ei ole, et anna pääsyä itsellesi pelipäivänä sinne ollenkaan. Ja sitten mistä sä saat helpommin sitä dopamiinia on itselle se, että keskittyy pieniin asioihin, pieneihin voittoihin treeneissä, ettei hae taaskaan sitä, mistä puhuin viime jaksossa, ettei hae sitä mega-onnistumista, että saa sen dopamiiniryöpyn, joka sitten vapauttaa sut, vaan kun sä saat sitä dopamiinia pienemmistä asioista, pikkuonnistumisista, treeneissä ja sitten peleissä, niin se tulee vapauttamaan sut nopeampaa sinne. Koska mitä helpommin sä saat dopamiinin virtaamaan sun kehossa, niin se flow-tila tulee olemaan mahdollisen. Mutta jos emme karattaisi nyt ihan aiheesta, niin tosiaan uutuuden viehätys oli se yksi triggeri. Siihen kun yhdistää intohimoa ja tarkoitusta, löytää vaikka jonkun uuden tarkoituksen tälle pelaamishommalle tai huomiselle treenipäivälle, niin mä oon aika varma, että se ohjaa sua keskittymään paremmin ja sä annat itsestäsi vähän enemmän. Ja näin sä pääset kohti sun tavoitteita nopeammin. Siinä olisi nyt käyty näin 4 triggeriä ja 5 olisi vielä jäljellä. Ja mä uskon, että pikkuhiljaa tästä alkaa muodostua semmoista kokonaiskuvaa, että minkä kanssa ehkä itse pystyisi tekemään enemmän töitä ja mitä mä pystyisin sinne lisäämään, että se flow-tila on mulle mahdollista. Ja tärkeimpänä mä pidän sitä, että tässä tulisi kuitenkin ilmi se, että miten sitä mieltä ohjaamalla ja kehittämällä voi saada nopeitakin tuloksia aikaan ja pääsisi nauttimaan ja tekemään itselleen merkityksellistä asiaa ja saamaan sitä urheilupotentiaalista kaiken irti, mikä on käytettävissä. Mutta me jatketaan ensi jaksossa, niin ennen sitä ole hyvä, mene ja menesty.